van sinun maata. Saako voin tai vai maksaja? Sun maailma saa jäädä. Suva jäu, niin mun taisa rege. Kustuu van sinun maata. Saako voin tai vai maksaja? Ilta on maleta, tiinidur, sakaku sahara. Plaata tati tuhat kutsilu, pakkali muuten akani. Baka ikau vai mä pääsyn vo, ei tässä mä pitän itsen mo. Suma mä saa viehe, suma jää, muuta ei saa rege. Pustu kuvan suma mä, saa pohoi, tai oi maksaja. Chocolate, sauna, rota.